Uudelleen Foss. Ja Fossilta hirvittävä kiekon menetys. Peltonen yksin läpi, Peltonen harhauttaa ja lyö kiekon häkkiin. Voi herranen aika, minkälainen temppu Jeff Fossilta. Ei pitäisi ammattilaissarjassa tällaisia sattua, ja Pekka Tuokkolankin ilme on paljon puhuva, kun Ville Peltonen rankaisee. Se on Peltosen viides maali tällä kaudella. Ja erikoinen oli kyllä tietysti tuo Tuokkolan torjuntayrityskin, melkoisen Hasek-torjunnan hän siinä esittää. Ei muuta kuin selälle ja jalat kohti kattoa. Kalpalla ei ole oikein mitään eväitä sitä purkaa, ja minkäänlaista paniikkia ei vierasjoukkueella ole. No nyt on vähän paniikinpoikasta sitten, kun siellä kaatuillaan ja Lammassaari nappaa kiekon. Lammassaari ja tekee lopulta maalin. Juuri kun pääsin kehumasta IFK on äärimmäisen ehjää viisikko pelaamista, niin sitten helähtää. Kapanen, Fernholm ja sitten on tyhjä maali Peltosella ja kiekko on häkissä. 3.15 pelattuna ottelu toista erää. Epäonnistuneiden purkuyritysten ja vähän velton oloisen alivoiman pelaamisen jälkeen Peltoselle aukenee tyhjä maali. 40-vuotias kaiken nähnyt konkari toimittaa kiekon rysään. Kauden kuudes maali Peltoselle ja toinen tänä iltana läheltä ylös. Tyhjään rysään ja näin tilanne on 2-0. Viivassa Jokelan puolenvaihto Sörrom laukoo ja sinne helähtää ylähäkkiin. Söderholmin laukaus viivasta. Ja sitten lähtee Elkins ja nyt on 2-1. Elkins ja Luttinen. Ja Luttiselle kiekko pelataan. Evan Somervuorihan se on, joka pistää numerot 4-1. Ja sitten Räng käy painimassa siellä Kinnusen kanssa. Kinnunen kuitenkin löytää kiekon ensimmäisenä viivasta DeSantisin. Laukaus DeSantis! Ja kiekko helähtää häkkiin. Oliko siinäkin sitten ohjuria matkan varrella? Ellei, niin se on Jason DeSantisin ensimmäinen maali SM-liigassa. Ja ei nyt ehkä ihan tällaista rökälle tappiota olisi Kalpa ansainnut, mutta 1-5 ovat taulussa ja kyllä IFK kovassa lyönnissä on. Tämä on, kun summeri aikanaan soi ja vierasjoukkue täältä voiton nappaa, niin se on IFK 7. peräkkäinen voitto. Ja 12 peliin marraskuun maajoukkuetauon jälkeen vain 2 tappiota. Vai oliko siinä Lehtisen mailla välissä? Katsotaanpas nyt, DeSantisin laukaus lähtee sieltä. Mahdollisuus iskeä sitten jo 6. häkki tässä ylivoimalla. Söderholm virittää, reboundkin sinne tulee ja näin. Juomapullo pois maalin katolta, Peltonen iskee hatun. Siinä ei kauan nokka tuhise, 6 sekuntia ylivoimaa ja näin 1-6 ovat numerot. Yksi kappale pipoja lensi jäälle, no nyt tuli jo toinenkin. Eipähän jatkossa sitten villisenä päätä paleillekin käynyt oo keräämässä talteen. 7.42 jää peli kelloon, kun Ville Peltonen iskee illan kolmannellaan. Suoraan sinne juomapullon alle. Tästä näin. Ensin tuli tuo Söderholmin laukaus. Ja sitten Peltonen löytyy sieltä takatolpalta.